Maltti. Noin. Hyvä tohteet ja sit lähdet tekemään sen vahvoin pohjaan. Kädet kiinni. Käännä. Noin. No oikein, pidä oikein sieltä noin. Sä voit kääntää sen sinne, no kääntä sinne päin vaan. No kääntä, kääntä vaan, kääntä. Nyt polvi niin paljon, kun toi ei pääse sinne mihinkään. Tänne. Tee vaan. Uudelle vaan, pidä vaan. Noin. Hyvä, tee vaan. Noin. Hyvä, tee vaan. Just vasemmalla vaan. Noin, hyvä. Noin. Pidä siinä vaan. Noin, tee vaan. Noin. Hyvä asento! Lisää
Noin. Noin. Hyvä liike. Jaksaa!